tapahtumissa me ollaan. Ollaanko me lähdössä Espanjaan? Ensin junalla, mennään lentokonekentälle ja sitten lentokoneeseen Espanjaan, Malaga. Täältä tullaan Malaga. Sä nukuit vähän aikaa. Nyt sä heräsit. Me ollaan saavuttu Malagan lentokentälle ja meidän ystävä Heikki tulee hakemaan meidät täältä. Me ollaan siis menossa meidän ystäväpariskunnan luokse koko viikoksi asumaan, kun he on täällä tämän syksyn Fuengirolassa siis. Eli mennään tästä nyt sitten Fuengirolaan. Katsotaan miten meidän reissuviikko täällä Espanjassa lähtee käyntiin. Ainakin on lämmin, joka on aivan ihanaa. Vaikka Suomessakin on ollut nyt aika tosi kivat säät, mutta silti tosi ihanaa tulla vielä hetkeksi hamptiin kesästä, kunnon kesästä tänne Espanjaan. Mihin me pitää mennä? Ylemmäs. Okei, no niin, nyt lähdetään. Jatketaan. Uhuhui! Tää on metkakeksi. Wow, Eben! Hyvä! Eben! Wow! Eben ja äiti siellä. Haluaisitteko te vauhtia? Wow, täällä on meidän parveke. Meidän. Niin, no tää on meidän tän viikon. Meidän risotot. Itse mitkä maisemat. Kaikki on mennyt hyvin. Innostus. Huomenta. Mikä tää on meidän reissupäivä toinen? Vieläkö se olisi tarkennuksen? Onkohan tässä mennyt kuule rikki tarkennus? Ei, jos minä olen tarkennut. Ja me lähdetään nyt vuokraamaan meille autokäyttöön viikoksi tänne. Ja sit lähdetään frisbeegolfaamaan ylläri. Käydään semmonen parin tunnin ajo heti tulee, kun lähdetään tonne vähän kauemmaksi Fuengirolasta frisbeegolfaamaan. On varmasti ihana päivä tulossa ja ainakin lämmin. Ainakin säätiedotteen mukaan, niin tosi kuuma päivä tulossa. Kohta lähdetään vuokraamaan meille auton. Sitten tultiin eka käymään Granierissa vielä aamukahvia, koska oli vähän kiireinen lähtö tuota majapaikasta. Niin autoliike ei ole vielä auki, niin ei päästä vielä varaamaan. Sitten tultiin vielä hetkeksi tähän. Nyt lähdettiin kuule ajan kohti Cadista vai miten? Cadizia. Siellä on yksi tosi kaunis riparata, ainakin näin kuvien perusteella taas kerran. Ja videoiden perusteella. Niin aivan ihana päästä käymään uudella radalla. Ulkomailla varsinkin, niin jotenkin ihan sika kiva nähdä uusi rata. Tää on hyvä. Kohteeseen saavuttu. Matka meni nopeasti ja nämä murut vaan nukkuu koko matkan. Eben, let's go! Lähdetään kattoo tiekorttia. Mistä se alkaa? Katsotaan jostain merkistä. Joo. Sipiona. Sipionassa ollaan. Tänne tultiin frisbeegolfaamaan. Lähdetään katsomaan mihin menee ensimmäinen väylä. Näyttää aika täydelliseltä tää rata. Vitsi, tulee hieno päivä.
Vielä olisi 3 jalan välillä, tai siis tää on 3, eli 2,5 väylää jäljellä. Nyt on rata heitetty. Tultiin autolle ja lähdetään uimaan ja syömään. Hän on niin sepeli. Namu. Pieni uimari. Tultiin uimaan. Siis voi merivesi, mitä mä rakastan sua. Ihan sairaan ihana. Lempeitä aaltoja sai ottaa vastaan. Ja hiilentyä. Oli niin hikinen olo tuon frisbeegolfin jälkeen. Siellä kirmätään. Kakkosvaihe päällä. Huomenta. Me tultiin Eepenin kanssa tähän poolille. Ottaa vähän arskaa ja käymään aamuuinnilla. Kello on varmasti jo jotain, kohta varmaan 11 melkein. Nukuttiin pitkään ja oltiin niin väsyneitä tuosta eilisestä reissusta. Meni aika myöhään se takaisin tulo tänne, niin haluttiin nukkua sit pitkään ja ottaa tämmönen rento aamu. Tänään lähdetään käymään tuolla yhdellä kallioilla. Mä en muista sitä paikkaa, mutta tulee varmasti taas tosi ihana päivä. Ojaa pukkaa. Ihan täydellistä cold karamellia. Nam, eikö ollut hyvää? Me tultiin El Zorrolle. Isla El Zorro kuulemma tämä. Isla El Zorro. Aivan mielettömän näköinen paikka. Saatteeko meillä joku tarjous? No ihan mieletön paikka. Mennään. Me mennään laskee liukumäkiin. N-Y-T. Nyt! Niin nilkkäyksessä kertauspäivässä. Lähdettiin frisbeegolfaamaan. Ylläri! Lähdettiin tonne Mihakseen frisbeegolfaamaan. Käydään varmaan se amatöörirata siellä heittämässä. Meillä on tasan 3 tuntia aikaa heittää, koska sitten illalla on suunnitelmia ja vähän aikataulua, niin katsotaan mitä keretään kokonaan vai ei. Lasten kanssa meno on niin hidasta, niin katsotaan. Mennään lasten tahtisesti, eiks niin? Vähän energiaa protskupatukasta. Sitten lähdetään heittämään. Keli on täydellinen. Tämmönen aika pilvinen ja jotenkin tosi mukava keli heittää. Näyttää ihan superilta. Ihan superhyvä. Ensimmäisestä väylästä tuli paari. Ihan huippu. Nyt täällä on mun kiekko. Kiekko jäi jonnekin varmaan tähän. Siellä Turi heitti. Wow! Eikö se ollut hyvä? Se oli hyvä. Mulla on akku ihan tosi vähissä, joten tää loppuu ihan kohta. Mutta mä oon heittänyt tosi kivasti tänään. Se on tosi pitkiä drive-heittoja. Tuntuu hyvältä.
Nyt aika paljon saanut pokeja, mutta se on mulle ihan hyvä. Nyt jatketaan olla vasta puolessa välissä ja katsotaan, keretäänkö heittää loppuun, koska se oli meillä oli se aikatauluhomma. Ei se ole sitten hiki yhtään. Kerettiin käydä loppuun, siis oikeesti uskomatonta, vaikka oli kiire. Mutta yhdet ihanat suomalainen vanhempi pariskunta oli heittämässä, niin sitten päästi meidät ohi, niin päästiin sitten nopeasti loppuun. Nyt on aivan sairaan kuuma ja nyt äkkiä uimaan, uima-altaalle uimaan ja sitten meillä alkaa illalla joogatunti. Mennään Helkan kanssa joogaamaan tonne rannalle Fuengirolaan. Saadaan rintakehät auki. Ne aallot on niin mielettömiä. Olipa ihana käydä aamuinnilla. Ollaan kyllä syöty aamupala ja heräilty tässä rauhassa, mutta jotenkin tosi ihana saada tämmönen pieni hetki näin itselle. Ne on tärkeitä, tosi tärkeitä päivässä. Lähdettiin käymään rannalla kahvilla. Mennäänkö ton suuhun? Mene sinne edeltä, äiti auttaa. Nyt onkin kuule. Mites me selviydytään tästä? Auki. Hui. Oota. Suoritettu. Ensimmäinen vaihe. Kato, mulla on selvitetty jo yksi vaihe. Yes! Nyt meillä on tämmönen vähän helpompi. Ja sitten sinne. Hyvä Epen. Epe on niin taitava. Vähän tää on siisti. Ja sitten Epe menee jo. Äsken liukumäki. Mun vuoro. Käytiin äsken tuossa Lotusburgerissa. Ollaan käyty siellä tosiaan aikaisemminkin kuin Lotusburgerissa. Se on ihan täydellinen paikka. Siellä on niin sydämellistä niin kuin ihanaa henkilökuntaa. Me oikein ystävystyttiin nytkin niitten kanssa. Jäätiin rupattelemaan kaikkea ja ne tykästi noihin meidän lapsiin hirveästi ja oli niin ihanaa. Kuinka kahvi? Oi. Sitten me otettiin mukaan kahvit, cafe-latet tietysti. Ja sitten porkkanapiirakkaa. Siellä myytiin myös porkkanapiirakkaa ja tultiin tänne rannalle. Viettää tämmöstä romanttista hetkeä. Katsotaan miten kaukana tää romantiikka on tästä, koska lapset on hereillä. Niin. Mutta maistetaan kakkua. Ihan sika hyvää porkkanakakkua. Ja kahvia. Ebe, onko hyvää? Det är gott. Hyvää. Det är gott. Huomenta, perjantai-päivä. Meidän toisiksi viimeinen matkapäivä täällä. Tulin rannalle aamuuinnille, tai no aamu. Taas kerran ollaan otettu hirmu rauhassa tuolla ja syöty ihana aamupala ja näin. Ja nyt mä tulin viemään roskat ja samalla sit pienelle uinnille mereen.
Keräsin tämmösiä pieniä kiviä. Aivan ihania. Nää sileet tämmöset. Vaaleet. Pieni jätskisyöjä. Är det gott även? Gott. Sitten taas mennään. Vähän käytiin pressautumassa ja otettiin iisiä kämpällä ja nyt taas lähdetään Fokin keskustaan vähän kattelemaan. Ainakin kahville granieriin. Käydäänkö kuvaa Eepenin autoja? Missäs oikein Eepenin autot on? Käännetään tällä lailla. Yksi auto. Missä toinen? Didi! Paikallista ajoa 6 aikaa. Lähettiin viimeiselle ehtoolliselle. Elikkä siis rattaat mukaan tonne rannalle. Katsotaan jos saataisiin sieltä iltapalaa. Sitten lähtee lennot yöllä.